lähit sitten käymään Lidlissä. Minkälaista tavaraa meinasit hommata? Miten sulla muuten tuo peruuttaminen onnistuu? Onko se helppoa? Onko ennen peruuttanut? Mä oon kuule ikkunaa vähän pienemmälle, niin tiiä vaikka tuota ois lämpimä. Yritän tässä jututtaa tuota kuskia, mutta kun se ei sano mitään. Vaan pitää panna tuonne kavereille. Joo, ei se mitään, naureskele siellä.